Tämäkin on myös niitä samoja. Vito ja Vilsu. Ei, se on Saku. Ei, kun tää on Kossa. Sakun ja Kytinpöntö. Niin. Niin sä nyt enää kun sun 2,5-vuotias. Se on ihan kuin kakleerit leidi. Niin. Ja näyttäisin se siitä. No ei minusta. Siis jotain, no on silmissä vähän ilme, mutta on nätinti pää. Se on lyhyempi kuono ja silmät. Tällähän on ihan... Se väritys susta tekee vähän. Se on samassa meri. Täällä ei ole mutta täytyy jättää sitä toisen lannista. Se on aika suoraselta. Joo. Mitä? Ei oo. Ihan maahan. Satun huono ja suu pielet, mutta muuten on paremmin rakentunut tuo päätös. Niin on. Se vielä nuori on valja. Kyllä se vielä vahvistuu. Näistä kaikista kertaa. Jos ne on 4, niin on tulee se sama. Niin. Otetaan Jos ne rupeaa kuivuttamaan. Niin, oikein. Joo. Sitten mikä tyhjä. No ei ne nyt tee. Vähän kyllä ihan Ja vetää, ottaisi kiinni. Joo, se näkee siinä, että Se ei tarvitse. Ainakin varmaan kiva. Joo, sitten näitä. Niin, se ottaa hyökkää. Joo. Ja sitten se vähän menee tuonne. Joo, se voi panna. Se voi nostaa tähän valkoon. heitetään sinne. Siinä näkyy. mitä me tehdään. Se nyt mennään nyt perkeästi. Niin, menkää nyt musta.
Enistä. Kutsu vaan. Tuleeko tykkö? Joo, kutsu vaan. Mistä saat kehut? Mä sain tehdä Joo, tos tänne niin mä näytän tästä. Niin. Koko kuva kertoo jostain. Se ei ole niin muuta. Nyt sitten koiran liikussa on koko ajan paikalla. Ai hitto, se on sitä kyllyri. Älä nyt mun pitäisi tulla jo pois tekemään ja jätä sitä päälle. Niin, se on aina. Täältä mennään tämän paineen käytään liikaa. Edellisellä koirilla, mutta sitten silloin toimintaa on kuitenkin enemmän. Se oli ainoa koira, joka oikeastaan löysi sut ilman ohjaajansa tuolla pimeähuoneessa ilman mitään käskyä. Se meni sillä ensimmäisellä kerralla 10 sentin päästä sun ohitte, että ne viimeiset sitten kuiskaus pari kertaa, niin se oli niin kuin kohdistuslaukaus. Tuolla se on. Eli se lähti niin kuin heti hommiin ja siinähän se vitsi onkin. Mutta toimintakyky kuitenkin, se on kohtuullinen. Kaivattaisiin näihin hyökkäyshommiinkin pikkusen enemmän ruutia, mutta tää tämmönen, missä ei vaadita niin kuin taistelutahtoa niin hirveästi, niin se pelittää kyllä. Terävyys plus 1 pieni ilman jäljellä vähän hyökkäyshalua. Siinä ei niin kuin ensimmäiset elkeet oli, että mä haluan pois tästä. Mä en tykkää tästä. Mutta plussan puolella kuitenkin. Samoin puolustus. Vähän katseltiin, että mitäs tää meininki. Ja sitä pari kertaa hypättiin niin kuin Pasia kohti. Elikkä +1 pieni. Eikä siinäkään ollut mitään jäljelle jääviä. Siihen pääsi heti kaveriksi. Ja sehän se näissä on tärkeintä, kun näissä on kerroin vain 1. Taisteluhalu kuitenkin +2 kohtuullinen. Kyllä siitä keppileikistä tykkää, mutta niin kuin sanoit, että siinä vähän niin kuin toiset ajaa pois ja se on se ote sellainen hetkittäinen, mutta kun pienen saa pitelemällä suussa, kun se vaan jonkun ottaa esineen suuhunsa, niin sen saa. Kyllä tässä kohtuullisen verran sitä. Hermot +1, hieman rauhoitu, vähän menee häntä koipien väliin silloin tällöin ja tuossa kelkan vedossakin, niin pikkusen säntäiltiin sinne tänne. Ja sama toi seinäkin, niin vähän vahvempi voisi olla. Mutta 1 hermot ovat ihan hyvät. Temperamentti
+3 vilkas, ihan oikeasti terveesti vilkas. Kovuus, miten näitä sontikkakulmia muistellaan ja näitä pahoja asioita, niin se oli hieman pehmeä. Vähän päästettiin sut ensinnä sinne, että jos se vaikka se musta sateenvarjo hyökkäisi siellä, niin se osuisi ensimmäisenä sinuun, mutta eipä hyökännyt. Luoksepäästys on hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin, ei siinä ole mitään. Laukaus, pelottomuus, se on laukausvarma. Niin kuin huomasit kelkallakin, se väisteli aika pitkään ja aika kauaksikin ja se saatiin kuitenkin vedettyä sun jalanjuureen. Mutta sitten kun se selvitti sen, niin sitten se ei ollut mitään. Niin kuin siinä ohikävelyssä sen takia, että mitenkä se muistaa sen. Sä jäi sitä nuuskimaan sitten jo kattelemaan, tai se oli tämä tässä näin, että palautumiset sillä on noista sitten, vaikka se järkyttyy vähän sen, niin se kuitenkin sitten palautuu. Ja loppupisteet, miinuksia ei ole yhtä ja loppupisteet ovat 170 ja hyväksy.